ihana impi vaelteli ikävystyneenä ilman pitkillä pihoilla. Laskeutui viimein alkumeren selälle. Tuuli tuuditteli häntä sitten länteen, vihdoin eteiseen. Ilmatar tuli raskaaksi merentuulesta. Odotteli synnytystään 700 vuotta, 9 urhoollisen miehen ikää. Odotellessaan hän rukoili. Oi ukko ylijumala, sinä joka kannatat koko maailmaa. Tule avukseni. Sinua tarvitsen nyt, kun synnytykseni aika lähestyy. Ilmatar nosti tuskissaan polvensa merestä. Sotka, joka etsi itselleen pesäpaikkaa, laskeutui polvelle ja teki siihen pesänsä. Pesään Sotka muni 6 kultaista munaa, rautamunan 7. Sotka hautoi muniaan. Ilmatar tunsi, silloin munat vierehtivät veteen ja yksi munista särkyi. Sen yläpuolesta tuli taivas, alapuolesta maa. Ruskuainen muuttui auringoksi, valkuainen kuuksi ja se osa munasta valkuainen kuuksi ja se osa munasta, joka oli kirjava, muuttui tähtitaivaaksi. Aika kului. Aurinko paistoi päivällä, kuu kumotti yöllä. Tar ui yhä aalloilla liikutellen jäseniä. Minne hänen kätensä koski, siihen syntyi niemi. Mihin hänen kylkensä, ranta. Kun hän jalkansa ojensi, syntyi lohiapaja. Ja kun hän käänsi päätänsä, siihen syntyi lahti. Maailma oli valmis. Väinämöinen viipyi vielä äitinsä Ilmattaren kohdussa. Hän alkoi puhua pimeässä asuinsijassaan. Päästä minut, kuu. Aurinko, päästä minut. Päästä minut tästä ahtaasta tilasta, Otava. Toivoisinpa näkeväni auringon, kuun ja tähdet. Toivoisinpa näkeväni auringon, kuun ja tähdet. Kun mitään ei tapahtunut, Väinämöinen tuskastui. Hän liikautti nimettömällä sormellaan linnan porttia, luikautti vasemmalla varpaallaan luista lukkoa ja kömpyi itse polvillaan Siitä hän suistui mereen. Virui aaltojen seassa 5-6 vuotta, kunnes ajautui nimettömään puuttomaan niemeen.
itä ja länsi. Maailman tukeva astu on jalan alla. Joet virtaavat tuomissaan ja kaari on asettunut paikoilleen ja planeetat kulkevat radoillaan. Vilvoittavat tuulet puhaltavat ja tuovat maalta kastelevat sateet. Talvi sataa lumen ja kevät sulat